Tu Hijo Jesucristo y el Espíritu Santo. Käännymme sinun puoleesi, koska tiedämme, että yksin sinä voit siunata meitä. Venimos delante de ti porque sabemos que solamente tú nos puedes bendecir. Voimme itse yrittää hankkia siunauksia, mutta epäonnistumme siinä surkeasti. Podemos tratar de conseguir bendiciones, pero en eso vamos a fallar. Siksi käännymme sinun puoleesi ja pyydämme, että laske nyt siunaavat kätesi ystävämme ylle. Por eso venimos delante de ti, pedimos que tú desciendas tus manos bendecidas sobre nuestros amigos. Siunaa Herra niin, että he puhuvat juuri niitä asioita, mitä olet heidän sydämelleen laittanut rohkeasti ja ollenkaan epäilemättä. Bendícela así, Señor, que hable las cosas que tú has puesto en su corazón con todo de nuevo, sin dudar nada. Rukoile myös meidän kuulijoidemme puolesta. Rukoile sitä, että avaat Herra meidän sydämme. Koska suljetuin sydämin helposti, Herra, ohitamme sen sanoman, mikä on meille suunnattu. Siksi pyydän, avaa Jeesus sydämme. Avaa se niin, että kuulemme koko tämän sanoman rikkauden, mikä tänään meille tulee. Que podemos escuchar toda la riqueza de esta palabra que vamos a recibir. Ja vielä, Herra, pyydän yhtä asiaa. Ja pido una cosa más. Siunaa upeaa tulkijamme. Bendice nuestra traductora hermosa. Onko Jumalan hengen voimakas vaikutus yhtä lailla Kirstin? Que la influencia del Espíritu Santo esté sobre ella también. Niin kuin se on Ángel Gerberin. Como está sobre el pastor Ángel Gerber. Jeesus, teitä siunatkoon. Jeesus, los bendiga. Hyvää puhetta. Halleluja. Shalom. Shalom. Rauha. Muy buenas tardes para todos. Oikein hyvää iltapäivää teille kaikille. Para mí es un privilegio estar en este lugar. Minulle on valtava etuoikeus saada olla tässä paikassa. En este último tiempo para mí esto es encontrar un oasis en el desierto. Tämä on näinä viimeisinä aikoina minulle kuin keidas erämaassa. He encontrado amigos. Olen löytänyt täältä ystäviä. He encontrado gente que ama lo que Dios ama. Olen löytänyt niitä ihmisiä, jotka rakastavat sitä, mitä Jumalakin rakastaa. Y por sobre todo encontré un tiempo de descanso. Ja ennen kaikkea olen saanut täällä kohdata tai olen saanut täällä nauttia sellaisesta levon ajasta. El último mes no he podido dormir. Viime kuussa en ole juurikaan voinut nukkua. Y usted va a entender un poco más por qué. Ja tulette nyt ymmärtämään vähän paremmin, että miksi. Ya que he traído unos videos que he filmado. Olen tuonut jotenkin videoita, joita olen siellä Israelissa filmannut. Durante mi experiencia en el primer tiempo de la guerra. Ne ovat niistä sodan ensiajoista. En esta tarde yo quiero hacer varias cosas. Tänä iltapäivänä haluaisin tehdä useampia asioita. Quiero compartir un breve testimonio de quién soy. Haluaisin kertoa vähän omaa todistustani siitä, kuka olen. Veremos unos 4 o 5 minutos unos videos. Näemme noin 5 minuuttia niitä videoita. Si alguien tiene alguna pregunta, tendremos un tiempo muy breve de preguntas sobre el conflicto. Ja jos jollakin on jotenkin kysymyksiä, niin me y después entraremos en las profundidades de la presencia de Dios. Ja sitten menemme sinne Jumalan läsnäolon syvyyksiin. Porque hay una palabra que nos va a bendecir. Sillä meillä on sana, joka siunaa meitä. Nos va a bendecir como iglesia. Se tulee siunaamaan meitä seurakunta. Pero nos va a bendecir personalmente. Mutta se siunaa meitä myös henkilökohtaisesti. Aleluya. Aleluya. Yo pediría a los hermanos que están de este lado veliä, sisari, jotka ovat täällä, que puedan venir puolella, para acá para que no se pierdan los videos que van a estar de este lado. Jotta he tulisivat näkemään nämä videot, jotka näkyvät paremmin. Muchísimas gracias. Vengan para este lado. Gloria a Dios. Bueno, mi nombre es Ángel Gerber. Nimeni on Ángel Gerber. Para los que no me conocen. Niille, jotka eivät vielä tunne minua. Para los que me conocen también. Ja myös niille, jotka jo tuntevat minut. Aleluya. Aleluya. Soy un joven judío. Olen nuori juutalainen. Un joven maduro. Kypsä nuori. Que conocí al Señor a la edad de 22 años. Jota tulin tuntemaan Herran 22 vuoden ikäisenä. Me he criado un hogar judío tradicional. Olen kasvanut traditionaalisessa perinteisessä juutalaiskodissa. Y nunca supe quién fue Jesús. Enkä koskaan silloin tiennyt, kuka Jeesus oikein oli. Mire, yo veo niños aquí en la congregación. Minä näen täällä seurakunnassa lapsia. Veo jóvenes. Nuoria. Y yo me gozo en el corazón. Ja iloitsen siitä sydämestä. Porque yo no tuve esa oportunidad de conocer al Señor en mi niñez. Sillä ei minulla ollut sitä tilaisuutta oikein tuntemaan Herraa jo lapsena.
En mi casa no se permitía mencionar el nombre de Jesús. En minun kotona me sallittu ollenkaan lausuttavan Jeesuksen nimeä. Pero estando en la universidad. Mutta sitten kun olin yliopistossa. Llegó a mis manos un nuevo testamento. Sain käsiin uuden testamentin. Y yo dije, como estaba estudiando lógica. Ja sitten olin opiskelemassa logiikkaa. Ja koska opiskelin logiikkaa. Dije, voy a analizarlo y voy a descubrir que esto es una mentira. Sanoin itselleni, että luenpa nyt tämän, jotta voin todistaa tätä tämän valhetta. Yo creo que me tomó como dos o tres semanas estudiar el Antiguo y el Nuevo Testamento. Muistaakseni siinä meni noin 2-3 viikkoa, kun luin läpi Uuden ja Vanhan testamentin. Yo conocía muy bien el Antiguo Testamento. Tunsin kyllä hyvin Vanhan testamentin. Y empecé a comparar profecía tras profecía tras profecía. Ja sitten aloin verrata näitä profetioita, siellä oli monta profetiaa. Y dije, esto es imposible. Ja sanoin itselleen, tämähän on aivan mahdotonta. Cientos de profecías no pueden cumplirse en una sola persona. Että sadat profetit eivät mitenkään voi täyttyä yhdessä ihmisessä. A menos que esa persona sea Dios. Ellei tämä henkilö ole itse Jumala. Y ahí caí de rodillas y dije, Yeshua, tú eres el Mesías de Israel. Aleluya. Aleluya. Praise the Lord. Y hace 14 años el Señor nos llevó a Israel. Con la visión de fundar un ministerio profético en Israel. Meillä oli sellainen näky, että perustaisimme profeetallisen palvelutoimen. Y allí levantamos una pequeña congregación mesiánica. Ja sitten perustimmekin pienen messiaanisen seurakunnan. Y levantamos una organización sin fines de lucro. Ja samoin organisaation, semmoisen avustusorganisaation. Para ayudar a la gente de la calle. Jonka kautta voisimme auttaa niitä katujen ihmisiä. Jóvenes adictos a las drogas. Nuoria, jotka ovat huumeriippuvaisia. Bueno, una actividad que ustedes conocen muy bien porque aquí también la hacen. Se on sellainen toimi, jonka tekin tunnette, koska täälläkin. Y yo me gocé la primera vez que vi acá y vi tanta gente que venía a buscar alimentos. Silloin kun ensimmäistä kertaa olin täällä Suomessa, niin minusta oli ihanaa nähdä kaikki ne ihmiset, jotka tulivat tänne seurakuntaan hakemaan ruokaa. Pero hace dos años atrás, mutta 2 vuotta sitten recibí una beca del Estado de Israel, sain Israelin valtiolta stipendin, para estudiar en la universidad, jotta voisin opiskella yliopistossa. Y yo tengo un doctorado en teología. Minulla on teologian tutkimus. Pero dije, voy a seguir estudiando. Mutta päätin, että opiskelen edelleen. Porque un discípulo del Señor. Sillä Herran opetuslapsi. Tiene que estudiar siempre. Hänen täytyy aina jatkaa opiskelua. Y estoy estudiando la carrera de guía de turismo. Ja nyt opiskelen turistioppaan virallista sellaista. En la Universidad de Haifa. Tutkintoa varten Haifan yliopistossa. Aleluya. El primer video que vamos a ver en esta hora. Se ensimmäinen video, jonka nyt näemme. Yo lo filmé estando en mi clase de estudios. Filmasin sen ollessani siellä oppitunnilla. Fue un viernes hace aproximadamente un mes atrás. Se oli eräänä perjantaina noin kuukausi sitten. Estábamos estudiando y de repente el primer ataque de Hamas sobre Tel Aviv. Olimme siellä parasta aikaa opiskelemassa ja silloin oli Hamasin ensimmäinen hyökkäys Tel Aviv. Ellos estaban lanzando un nuevo misil. He ampuivat uuden ohjuksen. Con un alcance de más de 150 kilómetros. Joka lentää noin 150 kilometrin päälle. Vamos a ver si podemos ver el video número uno. Voimmeko nähdä sen videon numero 1? Number one, please. No lo podemos ver. En otro lugar me pasó al revés, se veía pero no salía el audio. Jossain muualla kävi päinvastoin. Kuva näkyi, mutta ääntä ei kuulu. Aquí tenemos buenos técnicos. Mutta täällähän meillä on hyviä tekniikkoja. Aleluya. Aleluya. El primer video es muy breve, dura unos pocos segundos. Muutama sekunnin vain. Y si los hermanos dicen que ya está, lo vamos a ver. Ahí está. Siinä se on. Aleluya. Ahora van a retroceder para que lo pueda ver desde el principio. Estamos bajando a los refugios. Me laskeudumme sinne juuri bunkkeriin. Estamos yendo al refugio, todos los alumnos. En ese día. Sinä päivänä. Dos misiles fueron interceptados sobre los cielos de Tel Aviv. Kaksi ohjusta saatiin siepattua sen rautakuvun toimesta. Realmente
usted escucha la sirena. Tehän kuulette nämä sirenit. En el próximo video es un compilado de varios videos de varios días. Seuraavassa on useamman päivän videoita yhdisteltynä. Filmado desde la ventana de mi casa. Filmasin ne kotini ikkunasta. Usted va a conocer mi barrio. Näette siinä vähän kaupungin osan tai lähiötä. A solo 25 kilómetros desde donde los terroristas disparan los misiles. Joka on vain 25 kilometrin päässä siitä paikasta, mistä terroristit ampuvat. Por favor, vemos el video número 2. Eli video numero 2. Eso es lo que yo veo desde mi casa. Tämä on se, mitä näen ikkunastani. Precisamente hacia ahí atrás está Gaza. Juuri tuon takana tuolla on Gaza. Okay, esos son dos explosiones. Nämä ovat kaksi räjähdystä. Que los antimisiles interceptaron los misiles de Hamas. Jotka rautapupu sai sieltä. Fíjese que hicieron como círculos en el aire. Ne tekevät tämmöisiä renkaita ilmaan. Claro, y luego todos los metales caen al piso. Ja sitten kaikki se metalli putoaa maahan. A cualquier hora del día esto puede ocurrir. Eli tämä tapahtuu ihan mihin aikaan vuorokaudesta hyvänsä. Hemos tenido sirenas a las 3 de la mañana. Joskus sirenit soivat 3 aamulla. Esas son otras dos explosiones. Nämä ovat kaksi muuta räjähdystä. Lo filmé después que ocurrió la sirena y la explosión. Filmasin nämä sirenien. Pero mire este otro video. Esto es en directo. Tämä on ihan, eso está subiendo al cielo. Tässä se ohjus nousee suoraan taivaan. Y ahora haga silencio y escuche. Se oli hyvin lähellä meitä. Todo lo firmé con este teléfono. Filmasin nämä pätkät omalla puhelimella. No es algo de YouTube, es algo que yo viví. YouTube-juttu on jotain, jota itse olen kokenut. Era un Shabbat. Se oli sabattina. Cuando todos los judíos están en su hogar, en paz. Kun juutalaiset kaikki ovat kodeissaan rauhassa. Jamás no estaba atacando una base militar. Ei Hamas iske sotilas. Asemia. Atacaba a nuestro pueblo. Vaan kansamme. Eso es otra tarde. Tämä on toinen iltapäivä. Ahí está la explosión. Siinä oli tästä räjähdys. Desde que suena la sirena, siitä, kun sirenit ulvovat, tenemos 15 segundos para refugiarnos. Meillä on 15 sekuntia aikaa meille turvaan. Otra sirena más. Tässä on taas uusi hälytys. ¿Cuánto tiempo usted puede vivir así? Kuinka kauan ihminen voi elää näin? Imagínese desde Rusia. Kuvitelkaa, jos Venäjältä käsin. Todos los días le dispararan misiles a usted. Joka päivä ammuttaisiin ohjuksia. Cavaran túneles bajo tierra. Rakennettaisiin tunneleita maan alta maahan. Para secuestrar y matar a sus hijos. Jotta he voisivat siepata ja tappaa lapsianne. A cualquier hora usted se siente amenazado. Kyllä kuka hyvänsä teistä kokisi itsensä uhatuksi. ¿Cuánto tiempo podría aguantar? Kuinka kauan voisitte kestää tällaista? Ya van más de 3.000 misiles que jamás disparó sobre nuestra tierra. Nyt on jo yli 3.000 ohjusta ammuttu Israeliin. Hoy hablé con mi hija y me dijeron que ayer dispararon 90 misiles más hacia nuestra zona. Tänään keskustelin tyttäreni kanssa ja hän sanoi, että sinne on ammuttu 90 rakettia taas ja se on eilisestä lähtien. Desde el sábado, ayer. Lauantaista. Ahora el viernes pasado yo vine a Finlandia. Toissa perjantaina tulin tänne Suomeen. Pero el jueves, mutta torstaina, ocurrió algo que casi pone en peligro mi viaje. Joka tapahtui jotain, joka melkein vaaransi matkani. Una situación que jamás esperé vivir. Se oli sellainen kokemus, jota en ole aikaisemmin kokenut elämässäni. Pero después de un tiempo de orar con mi familia, mutta sitten kun rukoilin hetken perheeni kanssa, mi hija me dice, padre, tienes que ir a Finlandia. Tyttäreni sanoi, että isä, sinun täytyy mennä sinne Suomeen. El Dios que siempre te guardó a ti es el mismo Dios que nos guardará a nosotros. Se Jumala, amen, joka on aina vartioinut sinua, on sama, joka vartioi meitä täällä. Y debes mostrar en Finlandia lo que estás grabando.
Ja sinun täytyy mennä sinne Suomeen ja näyttämään se, mitä olet para que los hermanos oren por nosotros. Jotta meille te sisaret siellä rukoilisivat puolestamme. Y yo le digo la verdad, al principio no entendí por qué estaba filmando todo esto. Alkuun en ymmärtänyt, miksi minä oikeastaan filmasin kanssa. Incluso poniendo en peligro mi vida al filmar eso. Panin sinä henkeni vaaraan, kun filmasin näitä kohtauksia. Pero el Señor me dijo que debía levantar transmisiones desde Israel a las naciones. Herra puhui minulle, että minun pitäisi perustaa jotain, joka kautta välittää näitä tietoja Israelista kansakuntiin ja näyttää maailmalle, mitä siellä tapahtuu. De acuerdo a la palabra de Dios. Sanan mukaan. Entonces, Dios me dijo que debía comprar cámaras de televisión, cámaras buenas. Herra kehotti minua ostamaan hyviä televisiokameroita. Hacer un estudio de televisión en mi casa o en algún lugar. Ja rakentaa televisiostudio kotiin tai jonnekin. Y poder transmitir por internet primero. Jotta voisin ensin internetin kautta. Y luego por medio de un satélite a todo el mundo. Ja myöhemmin satelliittien kautta koko maailmaan. Lo que está ocurriendo en Israel. Sitä, mitä Israelissa tapahtuu. Vamos a ver lo que pasó en el video número 3, que casi hace que yo no venga a Finlandia. Katsotaan, mitä siinä videolla 3 tapahtui, joka melkein esti minua tulemasta. Solamente escuche. Ja sen räjähti hyvin lähellä kotiamme. Ese misil. Tämä oli ohjus. Cayó a solo 100 metros de mi casa. Tämä ohjus putosi vain 100 metrin päähän kotoamme. Como yo soy policía voluntario. Minä olen vapaaehtoinen poliisi. Después de ver que yo y mis hijos estábamos bien. Sitten kun huomasin, että perheeni ja minä olimme aivan kunnossa. Tomé parte de mi uniforme y salí a correr a ayudar a las víctimas. Pukeuduin uniformuun ja lähdin auttamaan uhreja. Y llegué al lugar donde explotó el misil. Tulin siihen paikkaan, jossa ohjus räjähti. Y esto es lo que ocurrió en el video número 4. Ja se on se, mikä tapahtui siinä videolla 4. Tuve que ir a socorrer a esa gente. No, dentro del carro estaba vacío. Onneksi se auto oli tyhjä, mutta minun piti mennä siihen. Pero había gente con crisis de nervios. Lohduttamaan ja auttamaan ihmisiä, jotka olivat hermoja. Había madres que habían dejado sus hijos frente al edificio donde había explotado el misil. Siellä oli äitiä, jotka olivat jättäneet lapsensa siihen sen rakennuksen sisälle, joka siellä oli tuulta ja me emme voineet päästä näitä äitejä sisään, he olisivat halunneet hakea lapsensa. Durante un mes estuvimos viviendo esto. Elimme näin kuukauden ajan, tai olemme eläneet. En una reunión, cuando terminamos de mostrar los videos, eräässä kokouksessa, kun olimme juuri näyttäneet nämä ya habían levantado la ofrenda, pero un hermano vino y me dijo, pastor, olimme, tai siellä oli kerätty jo uhri ja tuli eräs veli ja sanoi minulle, että pastori. Creo que lo ofrende poco, tenga esto para que pueda comprar las cámaras que usted necesita. Luulen, että uhrasin vähän. Ota tämän, mikä minulla on, jotta voit ostaa ne kamerat. Y yo quiero que usted sepa que en este mismo momento. Haluan, että tiedätte, että tällä samalla hetkellä. Mientras nosotros estamos gozándonos en la iglesia, alabando al Señor. Me iloitsemme täällä seurakunnassa ja ylistämme Herraa. En la zona donde yo vivo la gente no puede salir a las calles. Siellä alueella, jossa asun, ihmiset eivät voi mennä kaduille. Tienen que estar cerca de los refugios. Heidän täytyy koko ajan pysytellä lähellä turvapaikkoja. Tienen que estar preparados. Heidän täytyy koko ajan olla valmiina. El gobierno dice que no salga a la calle si no es necesario. Hallitus kehottaa, että älkää menkö kadulle, jos ei se ole ehdottomasti välttämätöntä. Y hace bastante calor en Israel. Ja siellä Israelissakin on aika kuuma. Y a veces la gente se pone mal por el calor y estar en la casa. Jos
joskus ihmiset voivat huonosti sen kuumuuden tähden, että heidän täytyy olla sisällä asumassa. Tal vez usted no puede salir a buscar alimentos y se tiene que arreglar con lo que tiene. Ehkä ette voi lähteä ostamaan elintarpeita, vaan täytyy jotenkin selviä sillä, mitä kaikissa on. Por eso sugiero que usted sepa esto para orar por Israel. Haluaisin, että tulette tietämään tämän, jotta voitte rukoilla Israelin puolesta. Bueno, vamos a tomar 5 minutos para preguntas y respuestas. Otetaan nyt 5 minuuttia kysymyksiä ja vastauksia. Si alguien tiene una pregunta, adelante. Sí. Esto es lo que se me hace. Ya, el año pasado recuerdo que me preguntaba el mismo delante sobre Israel, que comentaba aquello de seguridad. Y lo que a mí me extrañó y me sigue extrañando, no sé si tu palabra, si te recuerdas, que decías que era el sitio más seguro del mundo. Hoy día, y viendo esto, claro, confirmo, hoy día dirías lo mismo. Sí, hoy día digo lo mismo por lo siguiente. Juan Antonio tässä kysyi, että kun viime kerralla, kun pastori Ampel kävi täällä, niin hän vakuutti, että Israel on maailman turvallisin paikka. Ja nyt Juan kysyy, että onko se mielestäsi edelleenkin maailman turvallisin paikka. Hay un sistema que se llama la cúpula de hierro. Se on kyllä hänen mielestään edelleenkin turvallinen paikka, koska on tämä rautakupu. Ese sistema detecta en el mismo momento que un misil es lanzado contra Israel. Se rautakupu tuntee samalla hetkellä, kun se ohjus lähtee sieltä Gazasta. Las sirenas suenan donde aproximadamente va a caer. Ja ne hälytyssirenit soivat suurin piirtein siellä, niin oletetaan sen ohjuksen putoavan, jotta ihmiset pääsevät. Si el operador determina que va a caer en campo abierto, jos se operaattori siellä päättelee, että se putoaa avoimeen maastoon, bueno, dejan que el misil caiga. Niin sen annetaan pudota sinne. Pero si determina que va a caer en un lugar poblado, mutta jos se operaattori siellä päättää tai päättelee, että tämä seuraava ohjus putoaa nyt asutulle alueelle, disparan dos o tres antimisiles. Niin he ampuvat 2 tai 3 vastaohjusta. Cada uno de estos antimisiles cuesta $50,000. Ja jokainen näistä vastaohjuksista maksaa $50,000. Y la efectividad es del 90%. Ja niiden teho on 90%. Nosotros hemos visto el 10% del error cuando no lo intercepta. Me olemme nähneet myös sen 10% erehdyksen, kun rautakupu ei saa sitä ohjusta. Si lo intercepta, jos rautakupu saa siepattua ohjuksen, lo explota en el aire, niin se räjäyttää sen ohjuksen ilmassa. Pero cae todo el metal caliente sobre la ciudad. Mutta kaikki se kuuma metalli putoaa sinne kaupungin. Por eso indican que la gente no debe salir del refugio por 10 minutos hasta después de la sirena. Sen tähden pyydetään, että ihmiset eivät lähtisi turvapaikoista 10 minuuttia sen jälkeen, kun tämä räjähdys on kuulunut. Otra pregunta? Onko vielä kysymyksiä? Me quisiera preguntar con respecto al origen del conflicto. Yo sé que están en el problema, pero no entiendo, o sea, cuál es el origen del conflicto. De este último conflicto. Sí, tämä veli ei ymmärrä tämän viimeisen konfliktin syytä. El día, creo que fue el 11 de junio, 11. kesäkuuta, Hamas secuestró a 3 jóvenes israelíes de 16 años. Hamas sieppasi 3 nuorta, noin 16-vuotiasta. En territorio israelí. Israelin maaperällä. Y los mataron. Ja tappoi heidät. El ejército los buscó durante días. Armeija etsi näitä nuorukaisia monen päivän ajan. Y después de un tiempo encontraron los cuerpos en un pozo. Ja sitten eräänä päivänä he löysivät näiden nuorukaisten ruumit kaivosta. Ocurrió un suceso lamentable después. Sen jälkeen tapahtui hyvin valitettava asia. Jóvenes judíos salieron a vengarse. Nuoret juutalaiset lähtivät kostamaan tämän. Y mataron a un joven palestino. Ja he tappoivat nuoren palestinalaispojan. Y ahí empezó un levantamiento de los árabes en Israel. Ja siitä alkoi arabien semmoinen väkivaltainen nousu siellä Israelissa. Y Hamas empezó a atacar en una forma increíble el territorio israelí. Ja Hamas alkoi aivan valtavalla voimalla hyökätä Israelin aluetta vastaan. Ellos tenían preparados los túneles, más de 40 túneles. He olivat valmistaneet yli 40 maanalaista tunnelia. Algunos de 14-20 metros de profundidad bajo tierra. Jotkut olivat jopa 20 metrin syvyydessä. Que llegaban a varias ciudades de Israel. Ja nämä tunnelit veivät, ne johtivat sitten useaan Israelin kaupunkiin. Porque ellos pensaban ahora en septiembre, en la fiesta del año nuevo judío. Sillä he ajattelivat nyt israelilaisen uuden vuoden juhlan aikana syyskuussa. Entrar por las noches y matar la mayor cantidad de gente. Kulkea näiden, tai tunkeutua näiden tunneleiden kautta Israeliin ja tappaa suuren määrän ihmisiä. Esta es información que tomaron de prisioneros.
Tämä on sellaista tietoa, jota saatiin näiltä Hamasin vangeilta. Y ese es el motivo del conflicto. Israelin ottamilta Hamas vangeilta. La filosofía de Hamas es borrar del mapa Israel. Ja Hamasin filosofia on se, että se pyyhkii Israelin pois maailman kartalta. ¿Alguna otra pregunta? Onko vielä kysymyksiä? Okay, vamos a ir a la palabra del Señor. Mennään sitten Herran sanaan. ¿Cuántos aman al Señor? ¿Ketkä teistä rakastatte? Amén. Voy a preguntar otra vez porque parece que todavía no tienen fuerzas. Voy a preguntar otra vez. ¿Cuántos aman al Señor? Amén. Aleluya. Y esto es bueno, ¿sabe por qué? Porque las personas que aman a Dios tämä on hyvä, sillä tiedättekö, että ne ihmiset, jotka rakastavat Jumalaa, son bendecidas. He ovat siunattuja. Ahora, tenemos que aprender lo que significa bendición. Meidän täytyy nyt oppia tietämään, mitä siunaus tarkoittaa. Porque muchas veces decimos, ah, Dios te bendiga. Me sanomme usein tälle kevyesti, että Jumala siunatkoon sinua. ¿Verdad que se dice, Dios te bendiga, hermano? Siunatkoon sinua, veljeni ja sisareni. Ahora, ¿es bíblico decir Dios te bendiga? Ja onhan se aivan raamatullista sanoa näin. Derribando mitos evangélicos. Derribando mitos evangélicos. ¿Quién está derribando? Nosotros. Ajá, me nyt tässä romutamme evankelisia traditioita. Porque la Biblia no dice que solamente Dios puede bendecir. Sillä ei Raamatussa sanota, että vain Jumala voi siunata. Dice que fuimos llamados para heredar bendición. Siellä sanotaan, että meidät on luotu perimään siunauksia. Y para bendecir. Ja siunaamaan. Y a veces decir Dios te bendiga es lavarnos las manos. Ja kun me sanomme joskus, että Jumala siunatkoon, siunaamme ikään kuin pesemme käteen. Y bueno, que Dios te bendiga si quiere, okay, pero yo no. Jumala, joka siunaa, sinä jos haluaa. Aunque lo bíblico sería que nosotros bendigamos. Hermano, yo te bendigo y desato del cielo bendición sobre tu vida. Olisi sanoa, että veli, minä siunaan sinua kaikella siunauksella. Porque nosotros en nuestra boca tenemos el poder de bendecir o de maldecir. Sillä meillä on suussamme voima siunata tai kirjoittaa. Por eso yo quiero que en esta tarde pudiéramos ver un pasaje muy especial. Siksi haluaisin, että katsoisimme tänä iltapäivänä sellaista hyvin erikoista Raamatun paikkaa. Esto está en Génesis. Se on siellä ensimmäisessä Mooseksen kirjassa. Ahora, presta atención. Génesis significa el libro de los comienzos. Génesis siis espanjan kielellä tarkoittaa alkujen kirjaa. De los principios. Periaatteiden kirjaa. Y todo lo que está en Génesis es lo que Dios diseñó. Ja kaikki se, mikä siellä ensimmäisessä Mooseksen kirjassa on sellaista, mitä Jumala on suunnitellut. Y vamos a ver que Israel estaba en el corazón de Dios. Me näemme, että Israel oli jo Jumalan sydämessä. La primera referencia a Israel como pueblo. Ensimmäinen maininta Israelin kansakuntana. La vamos a ver en este pasaje. Näemme sen tässä Raamatun kohdassa. Porque vamos a ver luego que el Señor lo llama a Abraham desde Ur de los Caldeos. Me näemme, että Jumala kutsuu Abraham sieltä Kaldean Uurista. Y lo lleva a donde después sería la tierra de Israel. Ja vie hänet sinne, joka myöhemmin tulisi olemaan Israelin maa. Pero en ese momento no se llamaba Israel. Mutta ei se siihen aikaan ollut nimeltään Israel. Se llamaba Canaán. Vaan se oli nimeltään Kanaan. Pero Dios lo lleva a un lugar que se llamaba el Negev. Mutta Jumala vei Abrahamin ensin paikkaan, jonka nimi oli Negev. Yo vivo en el Negev. Minä asun siellä Negevissä. Y el Negev es el 50% del territorio de Israel. Ja Negev muodostaa puolet Israelin maaperästä. Yo vivo a 40 kilómetros de la ciudad que fundó Abraham. Minä asun 40 kilometrin päässä siitä kaupungista, jonka Abraham Berseba. Berseba. Pero vamos a leer la palabra del Señor en Génesis 12, versículo 1 al 3. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 12, jakeet 1-3. Pero Jehová había dicho a Abraham, vete de tu tierra y de tu parentela y de la casa de tu padre a la tierra que te mostraré, y haré de ti una nación grande, te bendeciré, y engrandeceré tu nombre, serás bendición. Bendeciré a los que te bendijeren, y a los que te maldijeren maldeciré, y serán benditas en ti todas las familias de la tierra. Ja Herra sanoi Abrahamille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista, siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Niin minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinut ja teen sinun nimesi suureksi, ja sinä olet tuleva siunaukseksi. Ja minä siunaan niitä, jotka sinua siunaavat,
ja kiroa ne, jotka sinua kiroavat. Ja sinusta tulevat siunatuksi kaikki sukukunnat maan päällä. En esta tarde yo le quiero hablar de siete bendiciones. Haluaisin nyt puhua teille seitsemästä siunauksesta. Que el Señor ha puesto sobre Israel. Jotka Herra on pannut Israelin päälle. ¿Y por qué le quiero hablar de esto? Ja miksi haluan puhua juuri tästä? Porque nosotros como creyentes, sillä me kristittyinä, debemos amar lo que Dios ama. Niin meidän täytyy rakastaa sitä, mitä Jumala rakastaa. Y debemos aborrecer lo que Dios no quiere. Ja meidän täytyy myös inhata, vihata sitä, mitä, mistä Jumala ei pidä. Yo estoy seguro que aquí los que amamos a Dios, uskon, että täällä me kaikki, jotka rakastamme Jumalaa, nunca podremos estar de acuerdo. Emme voi koskaan olla yhtä mieltä con el matrimonio homosexual, homoseksuaalisen avioliiton kanssa, con los abortos, aborttien kanssa, con la eutanasia. Eutanasia. No podemos. Emme voi hyväksyä. Porque nosotros amamos al Señor. Sillä me rakastamme. Y el Señor ama la vida. Ja hän rakastaa elämää. Pero me ha pasado encontrar muchos creyentes. Mutta olen tavannut monia uskovia, que vienen a las iglesias, jotka tulevat seurakuntiin, en todas partes del mundo, ja aivan joka puolella maailmaa, tienen hermosas Biblias bajo sus brazos, heillä on ihanat kauniit raamatut käsi kainalossa, alaban al Señor, he ylistävät Herraa juhlallisesti, lo aman al Señor, ja rakastavat häntä, pero no quieren saber nada con Israel, mutta eivät halua tietää mitään Israelista. No me hables de Israel. Älä puhu minulle Israelista. No, esa nación no tiene nada que ver con Dios. Ei sillä kansakunnalla ole mitään tekemistä Jumalan kanssa. Y lo mismo que usted me diga, yo amo a Jesús. Aina sama kuin te sanoisitte, että minä rakastan Jeesusta. Pero no quiero saber nada de su esposa de iglesia. Mutta en halua tietää mitään hänen puolisostaan seurakunnastaan. Hay algo que no está bien ahí. Siinä nyt on joku ristiriita. Hay un error. Siinä on virhe. Y sabe que muchas personas vienen de un trasfondo, monet ihmiset tulevat sellaisesta taustasta, donde hubo una influencia muy grande en contra de Israel. Jossa on semmoinen valtava vaikutus tulevat taustasta, jonka jossa on semmoinen Israelin vastainen vaikutus. Hablábamos con el hermano Ernesto y él me comentaba que en Cuba enseñan maldecir Israel prácticamente. Olemme keskustelleet Ernesto-veljen kanssa ja hän kertoi, että siellä Kuubassa käytännössä katsoen kehotetaan kiroamaan Israel. Siglos de iglesia católica han borrado la evidencia judía y la bendición de Israel de la Biblia. Sadat katolisuuden vuodet ovat siellä pyyhkineet pois kaikki jäljet tästä juutalaisen kansan siunaamisesta. Y en Europa el amigo Martín Lutero también hizo lo suyo. Täällä Euroopassakin Martti Luther kunnostautui tällä alueella. Pero a pesar de eso, mutta siitä huolimatta, el pueblo judío sigue. Juutalainen kansakunta vain elää ja elää. ¿Cómo puede ser que después de Hitler? Miten on mahdollista, että Hitlerin jälkeen? Vamos un poquito más atrás. Tai mennään vielä vähän kauemmaksi taas. Los babilonios. Babilonialaiset. Los asirios. Assyrialaiset. Los romanos. Roomalaiset. El imperio islámico. Islamilaiset. Los cruzados. Ristiretkeläiset. Ahí estamos hasta el año 1400. Llegamos hasta el 1400. Nyt saavumme vuoteen 1400. Seguimos un poco más, los turcos. Ja sitten mennään vielä vähän eteenpäin. El imperio otomano. Ottomaanien valtakunta. Los ingleses. Englantilaiset. Incluso Napoleón en 1799 llega a Israel. Jopa Napoleón. 1799. 1799. Todos quisieron conquistar Israel. Kaikki halusivat vallata Israelin. Todos pusieron su bota sobre la nación de Israel. Kaikki panivat raskaan saappaansa Israelin päälle. Pero ellos perecieron y hoy Israel vive. Mutta he kaikki ovat menehtyneet, mutta tänään Israel. Aleluya. ¿Qué ha pasado ahí? Mitä siellä nyt sitten on tapahtunut? Bendición. Siunaus. Quiero explicarte lo que es la bendición. Haluan selittää sinulle, mitä siunaus tarkoittaa. Pero para explicártelo te voy a tener que explicar qué es la maldición. Mutta ensin minun täytyy selittää, mikä on kirous. Mire, nosotros pensamos que para dar una maldición uno tiene que ir a medianoche a una bruja. Ja luulemme, että jotta voi kirota jonkun, niin meidän täytyisi mennä pimeässä keskiyön aikaan noidan. Llevar algunas hierbas, algún animal muerto, cosas raras. Jotain yrttejä tai kuolleita eläimiä tai jotain muuta sellaista. Algunas velas de colores. Vähän värikkäitä kynttilöitä. No haga esto en su casa. Älkää tehkö tällaista kotonanne. Pero no, maldecir es decir mal de alguien.
mutta se maldecir, siis espanjan kielessä se on puhua huonosti. Iloaminen on puhua huonosti. Puhua Muchos padres hemos maldecido a nuestros hijos. Monet vanhemmat olemme kiloneet lapsiamme. Tonto, siempre te va mal en la escuela. Senkin typerys, sinulla menee aina huonosti koulussa. Tu hermano es mejor que tú. Sinun veljesi on paljon parempi kuin sinä. ¿Por qué eres tan sucio? Miksi olet niin sottainen? Tu eres un mentiroso. Olet vielä valehtelijakin. Y estamos poniendo maldiciones. Ja tällä tavalla panemme kirouksia lastemme elämään. A veces nos automaldecimos. Ja joskus me itsekin kiroamme itseämme. Ay, qué tonto que soy. Ai, miten typerä olemme. Eso es poner algo malo sobre usted. Se on sitä, että panet jotain huonoa itsesi päälle, itseesi. Maldecir también puede ser decir, este sueldo no me sirve para nada. Kiroaminen voi olla myös sellaista, että valittaa, että tämä palkka ei nyt taas riitä mihinkään. Una de las mujeres de Jacob, Raquel. Yksi Jaakobin vaimosta, Raquel. Le dijo, dame hijos si no me muero. Valitti Jaakobille, että anna minulle lapsia tai kuolen. Y ella murió en el parto. Ja hän kuoli synnytykseen. ¿Qué fue lo que pasó? Mitä siinä oikein tapahtui? Se maldijo. Hän kirosi itsensä. Puso algo malo sobre su propia vida. Hän pani jotain huonoa, pahaa oman elämäänsä. Bendecir es todo lo contrario. Siunaaminen taas on hyvän puhumista. Se on aivan poner el bien. Panna jotain hyvää, puhua poner mitä. Poner cosas buenas. Panna hyviä asioita. Delante tuyo. Itsesi eteen, elämääsi. Hoy empecé la reunión diciendo que nosotros nos podemos bendecir unos a otros. Tässä just sanoin, että me itse voimme siunata toinen toisemme. Ahora, mire qué importante cuando Dios es el que te bendice. Katsokaa, miten tärkeää on, että kun että Jumala siunaa sinua. Porque aquí el Señor le dice a Abraham, haré de ti una nación grande. Sillä tässä sanotaan, Jumala sanoo Abrahamille, että teen sinusta suuren kansan. Esta es la primera bendición. Tämä on se ensimmäinen siunaus. Y no estamos hablando en un territorio grande. Emmekä puhu suuresta alueesta. Israel es uno de los países más pequeños del mundo. Israel on yksi maailman pienimmistä. Pero está hablando de nación. El concepto de nación va más allá de las fronteras. Käsite kansakunnasta menee sen rajojen ulkopuolelle. Israel es una gran nación. Israel on kyllä suuri kansakunta. Yo cualquier parte del mundo que voy donde encuentro un judío, joka puolelle maailmaa minne menen, niin löydän sieltä juutalaisia. Ese también es nación. Hänkin on kansakuntaa. Y él me va a ayudar a mí. Yo sé que él me va a ayudar. Hän auttaa minua, minä tiedän, että hän auttaa minua. Me ha pasado estar en Nueva York. Olin kerran New Yorkissa. Y justo me había quedado sin dinero. Olin jäänyt aivan ilman rahaa. Y tenía ganas de tomar una gaseosa. Ja halusin juoda siellä. Estaba haciendo mucho calor ese día. Pishletta, siellä oli kovin kuuma päivä. Yo empecé a decir, ay, qué lástima, me olvidé la plata en hebreo. Ja aloin siinä hebreaksi valittaa, että voi voi, nyt unohdin rahat. Y un hombre me dijo, ay, tú eres judío. Ja eräs mies kulki ohi ja sanoi, että ay, sinä olet juutalainen. Y dije, sí, estoy mal porque quería comprar una gaseosa y me quedé sin plata. Sanoin, että niin, olen kyllä. Ven conmigo, yo te la compro. Vähän huonossa. Aleluya. Aleluya. On kotiin ja. Somos una nación. Ja toinen heti sitten siinä tarjosi. Että tule vaan mukana, minä tarjoan sinulle. Somos una nación que trasciende la frontera de un país. Kansakunta, joka on yli maan rajojen. Una nación grande, dice la palabra del Señor. Suuri kansakunta, sanoo. Oh, y yo desearía que esta palabra Dios la aplique a esta congregación. Haluaisin, että Jumala y que ustedes puedan decir, tätä sanaa teihin tai tähän seurakuntaan. Seremos una nación grande. Jotta voisitte sanoa, että meistä tulee suuri kansakunta. Nos extenderemos tras las fronteras de Finlandia. Enemmän Suomen rajojen tuolle puolelle. Levantaremos obras en otras naciones. Me tulemme tekemään lähetystyötä muissa maissa. Aleluya. Segunda bendición. El Señor le dijo, y te bendeciré. Herra sanoi, että minä siunaan sinua. Y te bendeciré. Siunaan sinut. Y esto es tremendo. Tämä on valtavaa. Israel, cuando fue fundada en 1948. Silloin kun Israel perustettiin vuonna 1948. No tenían nada. Sillä ei ollut mitään. No tenía nada. Siellä ei ollut yhtään mitään. Hoy usted si va a Israel. Nyt kun te menette Israelin tänä päivänä. Usted se va a sorprender. Tulette yllättymään. Porque lo que era hace 60 años desierto. Sillä se mikä oli 60 vuotta sitten pelkkä aukko. Hoy es campo fértil. Se on tänään hedelmällinen maa. Los cultivos llegan casi hasta el costado de la ruta donde pasan los vehículos. Kaikki viljelysmaat ulottuvat siellä aivan auto
Porque se aprovecha cada centímetro de la tierra. Siellä siellä käytetään jokainen maan senttimetrikin. En el medio del desierto hay riego y hay campos verdes. Siellä keskellä autiomaata on vihreitä peltoja ja kastelukanavia. El Señor le dice, te bendeciré. Herra sanoo, että minä olen siunaava sinua. No tenemos agua en Israel. Ei meillä ole vettä Israelissa. Yo vengo aquí y veo tantos lagos. Tulen tänne ja näen niin valtavasti järviä. Y encima que ustedes no pagan por el agua. Eikä teidän edes tarvitse maksaa vedestä. Y en Israel no tenemos agua, solamente el río Jordán. Ei meillä siellä Israelissa ole edes vettä, meillä on vaan se Jordan. El mar de Galilea. Ja Galilean meri. Y unos cuantos cientos de euros por mes en la cuenta del agua. Unos cuantos cientos. Ya joudumme maksamaan erinäisiä satoja euroja vedestä kuukaudessa. Pero Dios dijo, te bendeciré. Mutta Jumala sanoi, minä siunaan sinut. Y en este momento tenemos en el mar Mediterráneo. Ja tällä hetkellä meillä on siellä Välimeressä. Tres plantas de desalinización del agua. Kolme suolanpoistolaitosta. Toman el agua del mar. Siellä otamme veden merestä. Le quitan la sal. Ja poistamme suolan. Y te la mandan a tu casa para que la tomes. Ja sitten se lähetetään kotiin, jotta voit juoda sen. Porque Dios dijo, te bendeciré. Sillä Jumala sanoi, että minä olen siunannut. Te bendeciré. Aleluya. Después lo que dice en la próxima bendición es, haga conmigo así, engrandeceré tu nombre. Tulen tekemään nimesi suureksi. Vamos a hacerlo otra vez. Engrandeceré tu nombre. Esto es tremendo. Nimesi suureksi. Tämä on mahtavaa. Ahora, Israel son cinco letras. La palabra. Israelissa tässä sanassa on vain viisi kirjainta. Podemos ver otros países como Estados Unidos de América. Minä näen tämmöisiä pitkiä nimiä kuin Amerikan Yhdysvallat. Israel. Israel on vain tällainen viisi kirjainta. Pero el Señor no se refiere a eso. Mutta ei Herra tätä tarkoita. El Señor se refiere a poner el nombre de Israel por encima de los demás nombres de las naciones. Vaan hän tarkoittaa sitä, että Israelin nimi pannaan muiden kansakuntien yläpuolelle. Y el ejemplo lo vamos a ver en José. Ja Josefissa näemme sen esimerkin. Eran dos hermanos. Oli kaksi veljeä. Pero Dios decidió engrandecer el nombre de José. Mutta Jumala päätti tehdä suureksi Josefin nimen. Y en un momento todos sus hermanos se inclinan ante José. Siis heitä oli 12. Ja eräänä hetkenä sitten kaikki nämä veljet joutuvat kumartumaan Josefin. Y eso es engrandecer el nombre. Tämä tarkoittaa sitä nimen suuremmista. Haré tu nombre famoso. Haré tu nombre famoso. Minä teen sinun nimestäsi tunnetun. Haré que todo lo que hagas se destaque. Aiheutan sen, että kaikki mitä sinä teet tulee olemaan erinomaista. Y luego me encanta porque dice y serás bendición. Ja pidän tästä aivan erityisesti, että sinusta tulee siunaus. Sinussa tulevat siunatuksi kaikki. No dice solamente bueno, te bendeciré. Tässä ei vaan sanota, että siunaan sinut tai sinua. Eso bueno. Se on hyvä. ¿Cuántos quieren ser bendecidos? Ketkä haluat, että teitä siunataan. Pero ahora Dios dice, no solamente te bendeciré, sino que ahora tú serás bendición para otros. Mutta Jumala ei sano vain, että minä siunaan sinut, vaan sanoo, että sinä tulet siunaukseksi muille. ¿Cuántos tienen computadoras en su casa? Keillä teillä nyt on tietokoneet kotona? Teléfonos celulares. Kännykät. Inventados en Israel. No kaikki keksitty Israelissa. Chip Pentium se hace en Israel. Chip Pentium. Es algo que está en la computadora. Se on joku, joka siellä tietokoneesta minä en tunne. ¿Cuántos de ustedes pueden caminar bien? Ketkä teistä kävelette hyvin? Se ve que recibieron la vacuna contra la poliomielitis. Ah, te olette kaikki saanut poliorokotuksen. Hecha por el doctor Sabin, un judío. Sekin on juutalaisen tohtorin keksinyt. El doctor Fleming, la penicilina. Ja tohtori Fleming keksi penicilina. Usted tomó un antibiótico y no le pasa nada, antes se morían. Ennen ihmiset kuolivat vaivoihin, joihin nyt auttaa antibiootit. Y usted puede ver la lista de premios Nobel judíos. Voitte myös nähdä listan Nobel-palkintojen saajista. En física. Fysiikassa. En química. Kemiassa. En medicina. Lääketieteessä. En matemáticas. Matematiikassa. Dios utilizó a los judíos para bendecir el mundo. Jumala on käyttänyt maailmaa. Aleluya. Siis juutalaisia siunatakseen. El Señor le dijo a Israel, serás luz a las naciones. Herra sanoi, että Israel, sinusta tulee valo kansakunnille. Y esa es la función de nuestro pueblo. Tämä on meidän kansamme tehtävä. Mire, el deseo de un padre judío es que su hijo, juutalaisen isän toive on, että hänen sea un estudioso. Hänen poikansa on ahkera opiskelija. Le comento algo, los jóvenes en Israel no tienen una carrera. Juutalaisnuorilla Israelissa ei ole tällaista uraa.
y hasta tres títulos universitarios. Heillä on jopa kaksi, jopa kaksi tai kolme yliopistoa. Porque entienden que el estudio es una bendición. Arvonimen tai titteliä, koska he tietävät, että opiskeleminen on siunaus. Yo quiero que mi hijo sea un profesional. Haluan, että pojastani tulee ammatti-ihminen. Mi hijo quiere ser arquitecto. Hän haluaa tulla arkkitehdiksi. Alguien que va a construir hermosas casas. Sellaiseksi, joka rakentaa kauniita rakennuksia. Pero el padre de un joven palestino. Mutta erään nuoren palestinalaisen isä tai anhela que su hijo sea un terrorista suicida. Ei erään, vaan melkein kaikkien palestinalaisten lasten isät haluavat, että heidän lapsistaan tulee itsemurhaajia, jotka tappavat mahdollisimman paljon juutalaisia. Pero el Señor nos dijo, ustedes serán de bendición. Mutta Herra sanoi meille, että te tulette olemaan siunaus. Yo podría estar una hora leyéndole sobre los adelantos en medicina que el pueblo de Israel ha desarrollado. Tuntien ajan kaikista niistä siunauksista, mitä Israel on antaneet esimerkiksi lääketieteeseen. Cosas que hay en nuestros hogares que fueron diseñadas por cerebros judíos. ¿Cómo? Cosas que hay en nuestros hogares que fueron diseñadas por cerebros judíos. Kaikkia sellaisia esimerkiksi esineitä, mitä meillä on kodeissamme, jotka on juutalaisten keksimiä ja muovaamia. Serás bendición. Sinusta tulee siunaus. Pero luego dice, bendeciré a los que te bendijeron. Ja sitten sanotaan, että siunaan niitä, jotka siunaavat sinua. No solamente Israel va a ser de bendición, ei Israel vain tule olemaan siunaukseksi, sino que aquel que bendiga Israel sería bendecido. Vaan myös se, joka siunaa Israelia, tulee saman siunaan. Y esta es nuestra oportunidad. Ja tämä on meidän tilaisuutemme. Aquellos hermanos gentiles de las naciones. Niiden pakana veljen tehtävä. Pueden entrar en una bendición nueva al bendecir Israel. He, siis pakana kristittyjen. He voivat astua tähän samaan siunaukseen. Y esto traerá bendición para su país. Se tuo siunausta maallesi. Sabe, querido hermano, los hombres vamos a ser juzgados. Me ihmiset, meidät tuomitaan kerran. De acuerdo lo que hagamos con Jesús. Sen mukaan, mitä olemme tehneet Jeesukselle. Si lo aceptamos, hyväksymmekö, otammeko hänet vastaan, seremos salvos. Niin silloin pelastumme. ¿Cuántos han aceptado aquí al Señor? Ketkä teistä olette ottaneet vastaan? Aleluya. Si no lo has aceptado, jos et ole vielä ottanut häntä vastaan, serás juzgado por eso. Niin sinut tuomitaan sen perusteella. Pero las naciones, mutta kansakunnat, van a ser juzgadas por su actitud con Israel. Tullaan tuomitsemaan sen mukaan, miten he asennoituneet Israeliin. Señor separará los cabritos para un lado y las ovejas para el otro. Herra tulee erottamaan lampaat vuohista. Pero nosotros podemos hacer que Finlandia, mutta me voimme saada aikaan sen, että Suomi, sea una nación oveja. Tulee olemaan lammas kanssa. Aleluya. Porque nosotros bendeciremos Israel. Sillä me siunaamme Israel. Aleluya. Y por eso seremos benditos. Ja siksi tulemme. Pero los que te maldijeren, mutta ne, jotka kiroavat, maldeciré. Ne, minä tulen kiroamaan. Y viene a mi mente el recuerdo de Balaam, el profeta. Muistan Balaamista. Este era un profeta que iba donde mejor le pagaban. Tämä oli sellainen profeetta, joka meni sinne, missä parhaiten maksettiin. Y uno de los enemigos de Israel le dijo, hey, ven conmigo un lugar alto y vamos a maldecir Israel. Ja eräs Israelin vihollisista sanoi hänelle, että tule kanssa, niin mennään yhdessä kiroamaan Israel. Mire, este rey impío. Mutta tämä jumalaton kuningas. Sabía del poder de la maldición y de la bendición. Hän tunsi kirouksen ja siunauksen voiman. Y él sabía que si había una maldición, esa maldición iba a tener efecto. Ja hän tiesi, että missä joku kirottiin tai jotain kirottiin, niin se on oli tehokasta. Pero lo que no sabía que no hay maldición que pueda contra Israel. Mutta hän ei tiennyt sitä, että ei ole olemassa kirousta, joka voisi Israelia vastata. Mira, a ti te pueden maldecir. Sinut voidaan kirota. Pero la maldición no llegará. Porque la sangre del cordero está sobre tu vida. Voidaan kirota, mutta se ei tule perille se kirous, sillä karitsan veri on sinun turvanasi. Por último recuerdo, hay alguien aquí de Venezuela. Onko täällä joku Venezuelasta? Aleluya. Bueno, hace un par de años atrás el señor Hugo Chávez. Joitakin vuosia sitten tämä Hugo Chávez. Él dijo, maldigo Israel desde lo más profundo de mis entrañas. Hän sanoi, että kiroan Israelin kaikkein syvimmästä osastani. Y allí fue donde le vino el cáncer. Ja juuri sinne, sieltä sisältä, mistä hän kirosi Israelin, sinne hänelle tuli syöpä. ¿Por qué? Miksi? Porque el Señor maldecirá a los que maldigan Israel. Siksi, että Herra kiroaa ne, jotka kiroavat Israelin. A ver, dígame usted que es inteligente. Sanokaa nyt, joka olette älykäs. ¿Dónde está Hitler? Missä Hitler on? ¿Dónde está Saddam Hussein? Missä on Saddam Hussein? ¿Dónde está Bin Laden? Bin Laden. ¿Dónde está Gaddafi? Gaddafi.
¿Dónde están ellos? Han maldecido Israel. Han maldecido Israel. Y nadie puede permanecer que maldiga lo que Dios bendice. Eikä kukaan sellainen kestä, joka kiroaa sen, mitä Jumala siunaa. Y por último termina diciendo, la última bendición. Ja sitten se viimeinen siunaus on, serán benditas en ti todas las familias de la tierra. Sinussa tulevat siunatuksi kaikki sukukunnat maan päällä. Pero pastor, ¿cómo es esto? Mutta miten tämä nyt toimii, pastori? Pues tenemos que ver la herencia que tuvo Abraham. Meidän täytyy nähdä se perintö, joka Abraham sai. Y el Señor le dice, Abraham, Abraham, mi amigo. Sanoit Abraham, ystäväni. Voy a hacer tu descendencia tan grande. Tulen tekemään sinun jälkeläisistäsi valtavan määrän. Que será como la arena que está en la costa del mar. Heitä tulee olemaan niin paljon kuin meren hiekkaa, hiekan jyviä. ¿Qué es arena? Mitä hiekka on? Es algo terrenal. Se on jotain maallista. Israel es arena. Israel on maata, maata. Pero también dice Abraham, voy a hacer tu descendencia como las estrellas que están en el cielo. Mutta Jumala myös lupasi tehdä Abrahamin jälkeläisistä yhtä lukuisat kuin taivaan tähdet. ¿Y qué es esto? Ja mitä tämä tarkoittaa? Es una herencia espiritual. Se on se hengellinen. En el cielo. Perintö taivaassa. Y permítame decir que Abraham no solamente es el padre de la nación de Israel. Ja sallikaa minun sanoa, että Abraham ole pelkästään sino Israelin kansan. Sino que es el padre de la fe. Isä, vai hän on uskon isä. Es el padre de los creyentes. Hän on kristitty, hän on uskovien isä. Tú tienes herencia en Abraham también. Sinullakin on perintö Abrahamissa. Tú y tu familia serán benditos en esta bendición. Sinä ja perheesi peritte tämän siunauksen. Aleluya. Aleluya. Hermanos, siete bendiciones que nos conviene tener en cuenta. Seitsemän siunausta, jotka on hyvä, että me otamme huomioon. Para bendecir Israel. Siunatessamme Israelia. Y yo sé que en esta noche vamos a bendecir Israel. Tiedän, että tänä iltapäivänä siunaan Israelia. Pero hay algo que yo siempre enseño. Mutta on jotain, mitä aina opetan. Yo puedo dar solamente lo que tengo. Minä voin antaa vain sen, mitä, tai voin antaa sen verran vain, mitä minulla on. No puedo dar lo que no tengo. En voi antaa sellaista, mitä minulla ei ole. Por eso para orar por Israel. Siksi, jotta voin rukoilla Israelin puolesta. Antes vamos a orar por nosotros. Rukoillaan ensin oma itsemme puolestaan. Voy a orar por tu vida. Rukoilen sinun elämäsi puolesta. Para que sí después con la bendición personal. Jotta sen jälkeen sillä henkilökohtaisella siunauksella, joka saa. Podamos bendecir Israel. Voit myös siunata Israelia. ¿Cuántos dicen amén? Ketkä sanotte aamen? Tengo mi mano. Minulla on tässä kädessäni. Un talit. Talit. Rukous. ¿Sabe lo que es el talit? Tiedättekö mikä se on? Y tú me dices, sí, es un trapo que se ponen los judíos. Sanotte, että se on sellainen kangaspala, jonka juutalaiset taivat ylleen. Bueno, eso con los ojos físicos. Ehkä näin fyysisillä silmillä katsotaan. Pero le voy a explicar lo que significa el talit. Mutta kerron teille, mitä tämä tarkoittaa, tämä talit. El pueblo de Israel sale de Egipto. Israelin kansa lähtee sieltä Egyptistä. Y eran casi 2 millones de personas. Heitä oli melkein 2 miljoonaa ihmistä. ¿Cuántos de ustedes conocen el desierto? Kuinka monet teistä olette joskus olleet aavikolla? Yo lo conozco muy bien. Y en el desierto no hay nada. Minä kyllä tunnen sen hyvin ja siellä ei ole pero el Señor mitään. Dijo, mi nube irá con ustedes. Mutta Herra sanoi, että minun pilveni kulkee kanssa. Ahora acá hay un problema. Nyt on ongelma. Algunos se imaginan como la nube que vio el criado de Elías, que era como un puño. Como la forma de una mano. Algunos se imaginan que es una nube pequeña. Jotkut kuvittelevat, että se oli sellainen pieni pilvi, jonka Elisa näki taivaan rannassa. Pero no, no era una nube pequeña. Mutta ei se mikään pieni pilvi ole. Dice que era una columna de nube. Se oli pilvi patsas. Que seguía a todo el pueblo de Israel. Joka seurasi koko Israelin kansaa. Ahora escuche bien. Kuunnelkaa tarkkaan. Debajo de la nube. Sen pilven alla. Había un microclima especial. Siellä oli erityinen mikroilmasto. Había comida. Siellä oli ruokaa. No había enfermedades. Siellä ei ollut sairautta. La ropa no se envejecía. Vaatteet eivät kuluneet. El calzado no se gastó en 40 años. Kengät eivät kuluneet 40 vuodessa. Debajo de la nube había bendición. Sen pilven alla oli siunaus. Todo alrededor. Kaikki se, mikä oli ympärillä. Era un desierto mortal. Oli pelkkää kuolettavaa aikaa. Pero debajo de la nube. Mutta sen pilven alla. Había bendición. Oli siunaus. Y en esta noche vamos a hacer algo especial. Ja tänä iltana teemme nyt jotain erityistä. Vamos a pasar bajo la nube. Mennään kaikki tämän pilven alta. Yo quiero invitar al pastor. Haluan pyytää pastorin tänne. Ja mi hermano Ernesto. Ja Ernesto veljeni. Que vengan aquí a tomar el talit.